Jadam, Rahapodin jakso 340, ja eli vetetään tänään pyöreitä. Todella pyöreitä, tasaluku. Tässä pitäisi olla melkein täytekakku ja jonkinnäköistä fanfaaria ja ja kaikki. ja pyroa ja, ja, pommeja ja granaatteja vähintään. Ehkä tämä ei ole kuitenkaan niin tasaluku. No, no okei. Okay. Mm. sitten kun on 400, niin sitten on pyörät ja pommit ja granaatit. Mutta tehdään se silleen, että tämä jakso, se varsinainen pommi ja se juhla tulee tästä aiheesta. Joo. Mua on vähän jännittää tämä aihe etukäteen. Joo, no, mua kanssa, koska tässä nyt mennään taas niin kuin vähän epämukavuusalueen syvään päätyyn. Eikä ihan vähän. Niin, vaan mm. siis syvään päätyyn. Siis ihan sinne todella syvälle. Ja me, siellä me ei osata uida. Ei. <laughs> ei. sinne me todennäköisesti jäädään. Eli tänään on aiheena pahimmat mokat pahimmat mokat, mitä me, me tota, kollektiivisesti ollaan itse kukin omas, omalla elämän me tehneet. Ja sanotaan, rajataan se nyt kuitenkin sillä tavalla, että puhutaan kuitenkin löyhästi rahasta tai urasta. Että tota, jätetään ne, niin kuin, ne, ne, sitten vieläkin pahemmat mokat niin kuin, kuitenkin sitten... Niin ne... jossain Joo, tai e, episodi, mutta tota... Mut mut... mitä ihmettä pahimmat mokat, Martin, kun jos porukka katsoo rahapodi? Niin. Ne vois kuvitella, että ei ole mitään mokia. Nää kaksi kiiltokuvaa poika on painanut niin. tässä tota, alusta asti napilaudassa ja tehnyt vaan oikeita valintoja. Kyllä, niinhän sitä voisi kuvitella. Mutta tota noin, niin kyllä niitä mokia tällaiselle, niin ihan kohtuuhyvälle urallekin mahtuu. Ja, ja mä sanon kyllä, että ihan oikeesti niin <laughs> mu, mu, ainakin mun rosterista löytyy kyllä sellaisia niin pysäyttäviä mokkia, että tämän jälkeen tiedä, onko mulla enää niin kuin, ö, tota, no, niin mitään saumaa pyörittää yhtään mitään podcastista nyt puhumattakaan. Niin, Et kaverit, jotka aikaisemmin moikannut sua tuolla Aleksilla, kun sä oot viipottanut. Ajatellut, että mä oon niin kuin voittaja. Mene, menemään, niin nyt sä joudut tota, huppari, huppari päällä, huppu korvilla luimuilee sieltä tota, seinän vieriä pitkin, kuka vatu Mä olen vähän epäilen, että näin voi käydä, mutta katsotaan. Jes, hei, tota, rahapori, niin pitäisikö me aloittaa vaikka nyt näistä raha-aiheista? Ja, ja jos, mennään nyt sinne niin kuin tota, ajassakin vielä mahdollisimman paljon taaksepäin tästä, niin tota... no, mutta siis tästä, otetaan tämä yksi tuttu, josta mä, jonka mä oon myöntänyt aikaisemmin, et, et Päinvastoin kuin kaikki muut ö, rahasta viisastelijat ö, Suomessa, niin mä on tehnyt kaikki mokat maailmassa. Ja, ja, tota, ja se yksi suurin moka oli se, että enhän minä nuoressa iässä ymmärtänyt mitään siitä, että tota, olisi voinut laittaa rahaa vähän sivuun kasvamaan korkoa korolle kustannustehokkaisiin osakeindeksirahastoihin. Niitä indeksirahastoja. Silloin kun mä opiskelin, niitä ei vielä ollut, mutta heti kun mä valmistun, niin pari vuotta sen jälkeen, niin se on toi ensimmäiset indeksirahastot. Ei ollut niin kuin, mitään saumaa ymmärrystä tällaisista kuvioista, vaikka rahoitusta on opiskellut, ymmärs kyllä, niin kuin, teoriassa ja matemaattisesti korkoa korolle ilmiön päälle, mutta ei niin, että sä olisit niin kuin, sisäistänyt sen, että mitä se kustannustehokas pitkäjänteinen säästäminen tekee. Olitko siellä tunneilla hereillä, kun se professori puhui sulle näitä lainalaisuuksia? No oli mä, mutta mä väitän nyt kuitenkin, että tämä on vähän sellainen asia, että tämän, tätä täytyy toistaa muutamaan kertaan ennen kuin tämä niin nuorelle mielelle menee niin kuin sinne, niin kuin, että poletti tippuu alas asti. Olitko enemmän kiinnostunut niistä aktiviteeteista, mitkä tapahtuu niin kuin ilta- ja yöaikaa siellä opiskeluelämässä, kuin se, että mitä se oikeasti se tota, siihen tuhat sivuseen jenkki tiiliskive opukseen on kirjoitettu. No tota, täytyy sanoa, että mullahan oli vähän rebelvaihde päällä erinäisistä syistä ja, ja, tota, ja, ja, sitten niin sillä, että, että tota, miten pienellä lukemisella pääsee tentistä läpi. Täällä oli joku tällainen uho, mikä mulla oli. Mä olin vähän niin vihainen nuori mies siinä mielessä. Että sä periaatteessa opit, mutta et ymmärtänyt käytännössä. Mm. Tai siis mä ymmärsin niin kuin ne hehtaarilukemat, mutta mä en niin kuin oikein sisäistänyt niitä, niitä detaileita. Ja tää on no, harmittanut jälkikäteen nyt. No, no arvaa. Mm. Että tota, me palataan tähän aiheeseen vielä, mutta mut siis mehän on ihan aikuisikään asti niin kun tehnyt kaiken väärin. Sen takia mä oon ihan persaukinen. Että, tota, että tota, onneksi mulla on vaimo, joka tekee loistavaa uraa, niin näyttää päälle päin, niin ainakin hienolta. <laughs> Okei, okay, no tämä oli kyllä aikamoinen paljastus. Ei välttämättä kaikki kuulijat ole kuullut ja luullut, ja että kaikki tämmöiset talousasiantuntijat, ekonomistit, ne on leivottu samasta sapluunasta. Niin. Niillä on totta pinkka kondiksessa ja tota, <laughs> ne on tehnyt vaan niinku, siitä, siitä, kun ne heräs ensimmäisen kerran, niin tota, siitä asti eteenpäin oikeita valintoja. Juuri näin. Ja mä en todellakaan ole tehnyt ja ehkä niinku just kun sitä aikuisia on oivaltanut nämä jutut, niin voisi sanoa, että siitä kiukusta, kun on ymmärtänyt, minkälaisen mokan on tämän niin kuin, niin kuin tullut tehneeksi, kun en ole aloittanut pitkään tästä kustannustehokasta säästämistä niin kuin ajoissa, niin oikeastaan tästä kiukusta, että mä ammenan tätä energiaa tämän rahapodinkin, että jaksaa, niin kuin, että tajutkaa nyt, että ihan niin kuin oikeasti, että kun se on, niin kuin, se on niin kuin kaikille mahdollista, eri niin kuin määrin, mutta, mutta, mutta kuitenkin kaikille täysin mahdollista, niin, Ottakaa siitä kaikki hei vetoapua omaan elämän, elämänkaareen rahoittamiseen. Niin ja sä haluat kohdistaa sitä viestiä varsinkin tota, ehkä siinä iässä, kun sun olisi pitänyt se ymmärtää 20-, 25-, 30-vuotiaalle, joka oikeasti saisi vielä sitä ajasta sitä vetoapua lisäksi siihen. Ja, ja, ja silloin, kun ne kaikki muut asiat, jotka ei ole tätä kustannustehokasta mm. indeksisäästämistä, niin puskee päälle ja mm. ne pitäisi vaan laittaa sivuja. Ymmärtää tämä, niinkö? No just näin ja sitten jos ei muuta, niin sitten vanhemmille, jo, tai siis tuleville vanhemmille, että laittakaa tällainen pieni pesämuna kytemään heti, heti tota, katterista, kun kurvailette himaan, niin, niin, tota, niin, niin ö, ensinnäkin se, pieni summa sitten kasvaa nätisti korolle siinä tälle skidille, mutta sitten se on myöskin ihan mukava puheenaihe, josta voidaan sitten iskoistaa sitä ymmärrystä, että tällainen tietynlainen pitkäjänteinen tekeminen niin on, on järkevä. All right. Kiitos Martti, että jaoit tämän mokan. Niin katsotaan, tota, mitä mun rosterista. Mä joudun tästä nyt muistin sopukoita, että mitä kaikkea sieltä löytyisi. Niin, kämppä liittyvä homma. Mm. Ja tota, no niin, no, tämä. Niin, tämä, <laughs> tämä kyllä. <laughs> joo. Eli tota, ennen opiskelua kävi vähän rahajäillä Saksassa. Mm. Ja siinä oli semmoinen ihan, ihan ok potti sijoitettavaksi. Sitten tota, laitoin se sinne tota, sijoituksiin ja lähdin opiskelemaan. Se tarkoitti sitä, että... Mutta ei... Sä laitot, sulla oli jotain fyrkkaa ja sä ne sijoituksiin. Mä laitoin ne sijoituksiin sitten. Siis osakkeisiin? No rahastoihin, mutta, niin, mutta, mutta periaatteessa joo. näin joo. Oli siellä kaiken näköistä tota, rahastoa. Mutta idea oli se, että ei super paljon tarvinnut tehdä tässä tota, opiskeluaikana sitten duuni, mm. että riittien normaali kesäduunit, että et, tota, pärjäs, niin sanotusti. Ja. Mutta sitten koko ajan oli se mielessä, että hei, miten tämä kämppähomma? Mutta sitä aina vähän niinku potkittiin sitä tölkkiä eteenpäin, että no tsekataan se nyt tästä sitten, että mitä sen kanssa nyt tekisi. Tota, ei nyt ollut ehkä selville, että mikä alue, mihin mennään sitten seuraavaksi, minkä kokoinen kämppä, niin poispäin. Et se oli aina helppo siirtää sitten, että ollaan nyt opiskeli, opiskelijakämpässä tässä mm. vähän aikaa. ja tota, Sitten joskus valmistuin siinä ä, 2000 luvun alussa, sit eko, vuosina siinä. Ja tota, samaan sama ajan hetkeen osui vielä tuo, tota, Markas tuli euro. Ja se Markas tuli euro. Ja, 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 se tapahtui kämppämarkkinaan semmoinen, että siinä tuli kuoppakorotus. Eli jos joku asia oli ennen maksanut, sanotaan vaikka 500 000 markkaa, niin. niin, se oli hetkessä sit se oli 100 000 euroa, mikä olisi vähän 600 000 markkaa ollut. Et niin. Sinne, niin kuin, et, ja siinäkin vähän oli semmoinen, että ei hemmetti, mä missasin nyt tämän. Niin. Ja tota, no ne alkupotit, mitä ehkä oli ollut sitten ennen kuin lähti opiskelemaan, niin ne oli jo sulannut niin pois sit siinä ja sitten oli viimeistään tullut tota, tämä dotcom-buble, mikä oli tota, kuhduttanut ne sitten, että semmoista, semmoista tota, alkupotteja ei ollut eikä mistäkään ollut tehnyt. Kaikki ne vuodet siitä oikeastaan eteenpäin, niin. siitä 2000 vuoden 2000-luvun alusta, niin mietit... Periaatteessa IT-kuplan puh, puhkeuduttua. Joo. Niin, niin kuin se monttu, kun tuli siinä pari vuotta 2002-2003. Ja kämppämarkkinat ovat sellainen hauska olema, että vaikka se nyt ne ei ollut taloudellisesti Suomessa mitään ihan superaikaa. Siellä niin tuli niin kuin Nokiakin vähän krassassa siinä ja mm. kaikkea muuta, Mut se, Kämppien hintoihin se ei ihan hirveästi vaikuttanut. Mm. Kun yleinen korkotaso oli silloin vähän aluksi meni alaspäin. Mm. Se ehkä tuota, nosti kämppien hintoja, tuli eurotoista vakautta. Mm. Se vei niitä kämppien hintoja pois. Et aina kun tuota, katsoi sunnuntaan Hesari ja kämppäilmoitukset, Kiro oli siinä itsekseen, että ei vitsi, että tuostakin luukusta nyt niin. pyydetään tuommoisia hintoja, että, niin kuin, että, että ei tässä ole mitään järkeä. Joo. Siis vähän semmoinen, että eihän tässä ole mitään järkeä, koska kaikkein vaikein on se eka pomppu sinne. Niin. Ja tota, se jäi sitten oikeastaan tekemättä. Ja, ja sitten toisaalta sitten kun valmistui, niin. niin siinäkin kävi semmoinen hassu juttu, että sitä ehkä sopeutti sen kulutason myös siihen, siihen niin tulotasoon siinä niin. vaiheessa. Totta kai. Tehnyt sitä, ei ollut sitä Martin Paasi kertomassa, että oikeasti hei pahvi, nyt sä sait sen palkan, laita siitä se homma sivuun. Niin, se vahenen piitti. Niin, vaan että et totta kai siitä meni sitten vuokrat ja kaikki tämmöiset pois alta ja Kyllä. autot ja sun muut. Niin tota, sen saa niin helposti tehty sen kulutason sopeuttamisen tulotason. Mutta se, että oikeasti semmoinen rankka säästäminen ja sitä jäi ehkä venää semmoista tietty ajanhetki, että milloin sinne kämppämarkkinoille mennään. Mm. Ja sitten niitä vuosia vaan kului. Mm. Ja sitten piti oikeasti vena finanssikriisi asti käytännössä, niin. että tota, kämppien hinnat eski- silloin oli aika sit lähteä eka kerran. Niin, ja silloinkin ne hinnat oli kaksikertaiset siihen verrattuna, mitä ne oli silloin, kun se eka kerran tota asiaa mielessä. Todennäköisesti, että jos, jos olisi tehnyt sen, että markka-aikana olisi jo tota, hypännyt sisään, niin olisi varmasti ollut tosi tyytyväinen. Ja jotkut jopa teki opiskelukaverit mm. tai tutut, mm. että kun sai vain kunnon takaukset siihen, mihin mm. kämppä menee. Koska opiskeluaikaan se voi olla vaikka niin pieni koirankoppi, koppi, mm. kunhan se on niin kuin mielessä ihan niin kuin järkevä. Niin. Että sä saat sen niin kuin ensimmäisen stepin tehtyä. Niin tämä, harmitti oikeastaan 20-30 asti. Joo. Ja, ja, jotenkin tuntuu, että siellä kämppämarkkinoilla siellä ei ole ikinä oikea aika iske kiinni. Ei. Koska jos miettii, että et yleisesti Trendi on vähän silleen, että mennään ylöspäin. Mm. Aina ensi vuonna on kalleimpia kuin tänä vuonna. Mm. ja Sitten kun tulee krassi, niin sitten tota, veri virtaa kadulla. Ei ole oikea aika tehdä niitä investointeja. Niin. Jää ihan vähän sama nytkin. Niin, sitten. Si niin. sitten toisaalta, pankista ei saa siihen aikaan enää lainaa. No se voi että olla ette, vielä, Että kun mutta... niille niin kuin taset vanhoista niin kuin ylioptimisista, ylioptimistisista tota, lainanannoista niin kuin, niin pankkien taset sulaa, niin niille ei ole mahdollista antaa niinku uusia lainoja. Et se on, niinku, se on niinku tää. Mulla on ihan siis täsmälleen sama. Mä, m, laitetaan vielä vähän enemmän ruuvia tähän näin, koska, koska tota, kuoli 95. Ja silloin kun hän teki kuolemaa, niin, niin tota, hän kysyi multa, että hei, että mitä sen tekisit, jos sä saisit vähän niinku fyrkkaa. Kun hän niinku kuitenkin sitten alkoi myöntyä siihen, että, okei, että kyllä tässä niinku aivosyöpä tämä niinku hengen vie, niin, niin tota, onko... Tuota noin, niin pojalla näköistä niinku jonkunnäköistä äliä päässä. Mä sanoin, että no, jos mä nyt saisin fyrkkaa, niin kyllä mä sen kämpän ostaisin, että se olisi niinku se eka juttu. Ja, tota, ja, ja, sitten Faja oli, niinku, että okei, okay, no mutta hyvä juttu ja, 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 näin, ja ei siitä sen enempää. Ja, ja sitten Faja delasi ja, ja, tota, ja kuolinpesästä ei jäänyt kyllä niinku paljon, paljon, käteen. Kun se kuoli 95, niin se oltiin Suomessa aika lailla montussa ja näin. Niin tota, mutta mut siis kuitenkin sillä tavalla, että jos mä olisin niinku ottanut kaikki rahat, mitä siitä kuolinpesästä mulle siunautui, niin mä olisin varmaan öö, pystynyt ostamaan sellaisen 17 yksiön jossain keskustassa Helsingissä. Todennäköisesti. Niin pankin avulla? E Ei kun ihan sillä Okei, rahalla. Joo. Ja, ja tota, tällaisen niinku normikämpän niinku jonkun 30 jonkun ehkä sitten niinku lainalla. Että siihen olisi tullut lainaa lisää, mutta tota, mutta arvaa, arvaa niinku, kävik tämä mielessä. Et se, mä nopeasti, että jaa, että joo, tuollainen 34 yksi ja tuolla Ullanlinnassa, niin ei ole varaa. No, ei siinä sitten mitään. Laitetaan lihoiksi. No, mä ostin siis jonkun monsterin PC itselleni ja, ja, ja jotain, makselin niin kun jotain, jotain kirjoja, opiskelukirjoja ja jotain tällaista. Mutta siis, kun, kun sulla ei ole sitä pläniä, että se sulla on isolla ja rahaa tilillä se polttaa siellä taskussa niin se se vaan haihtuu siis se on se on niinku alkoholi tai tai bensa tai mikä tahansa jos se korkki on auki mm. <laughs> niin se kirjaimellisesti firkka haihtuu sieltä tililtä tuhkana tuuleen et, et mäkin kävin kuitenkin opiskelun aikana koko ajan jatku, jatkuvasti niinku tai siis kävin duunissa niin kuin, öö, en ehkä just sinä vuotena, mutta, mut siis periaatteessa sitä ennen ja sen jälkeen, niin, tota, niin, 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 ei sitä fyrkkaa niin kuin loputtomasti ollut. Mutta sitten kun oli toi, niin ei siinä varmaan kuutta kuukautta enempää mennyt. Sanotaan, että mä nyt sain sen 50 000 markkaa käteen. Se on vajaa kymppi tonni. Niin kyllä se niin kuin sinne jonnekin niin kuin meni. <laughs> se silleen tien. Ja tästä päästään itse asiassa tähän, tähän tota, samaan juttuun, mistä sä puhut aikaisemmin, että et, et, et sit, kun opiskeli ja kun oli tiukkaa, siis pahimmillaan mulla oli se 13 markkaa ja 50 penniä mun päiväbudjetti. Ää, niin, niin tota, aika tarkka budjetti. No se oli, joo, se piti vetää aika tiukkaa. Hmm. <laughs> tai siis olla tarkka, koska se oli tiukka. Ni, niin sitten kun mä pääsin duun, ensimmäisiin duunein, niin, niin tota, sitten se oli sellaista, että sä olet vetänyt sellaisella tietynlaisella nö nöyrillä, kun nö- nöyrillä sitä tiukkaa linjaa aika pitkään. Siis että siellä oli se yksi, yksi perintö, joka tuli ja meni, mutta siis, niinku, ja duunissa olit käynyt ja näin, mutta siltikin niin rahaa oli vähän niinku, tiukassa. Niin sitten mä ajattelin, että hetkinen, nyt, nyt, niinku, nyt, kun mä sain tämän ekan duunin, nyt mä annan niinku, hetken olla, et, et vähän hetken nautin tästä, että, että mulla ei ole niin tiukkaa. Arvaa, miten kauan se hetki kesti. 20 vuotta. No, about yerallaan. Joo. Joo. Ja, ja, se, ja, siihen ei auttanut, että, että niin oli isot kelliksat jossain vaiheessa. Niin, että pääsee se väärään se moodiin, niin se, se totta vie mennessä. Se on just näin. Meillä on joku jakso takaperin, jossa josta puhutaan näistä kampraadista, buffeteista ja tällaisista, että mikä on tällainen yhteinen, tekijä tällaisille menestyneille tyypeille. Niin, niin, niin niin siis, kyllähän se niin on, siis varallisuuden mielessä menestyneelle tyypeille, niin, niin, tota, niin, niin, tietynlainen nuukuus kuuluu siihen. Ja, ja tämä on niinku ehkä se, mikä ei, ei niinku mulle tahdo millään mennä niinku jakeluun, niin just tämä, että se tietynlainen niinku edes pieni nuukuus, siitä, ja sellainen, että, sä aja, että sä teet niinku ennakoit vähän, niin, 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 tavallaan mahdollistaa asioita tulevaisuudessa. Eli niin nuorellekin sanoisin, että hei, että jos haluat päästä niin kuin vanhempien ikeestä irti mahdollisimman nopeasti, niin aloita se pitkäjänteinen kustannustehokas joka säästäminen, säästäminen osakkeisiin joko suoraan tai rahastojen kautta niin nyt. Et, et joku sellainen, jos sä saat jonkun rippijuhlarahan, niin laita siitä nyt edessä 5 prosenttia, 10 prosenttia sivuun. Pana, laita ne muut haisee, mutta mut siis, niin laita edessä 50. Siis ihan niin kuin näin, että sä, sä vaan kasvatat itse, itsellesi tällaisen muodin, että tätä kannattaa tehdä, niin että se jää päälle. Et, et, et sitten kun sinä menet siinä sun elämänkaaresi läpi, niin ettei niin kuin minä olen tehnyt. Että se on vähän niin kuin tavalla, että kaikki rahat niin kuin vaan valuu sormien läpi jatkuvasti. Koska se, se on niin, että jos, jos ei sulla pläniä, jonkunnäköistä tällaista sisäistynyttä niin kuin oivallusta tietynlaisesta nuukuudesta, niin ihan mikä tahansa summa haehtuu ihan niin kuin lyhyessäkin ajassa taivaatuli. Mm. Se mä muistan, että se summa, mikä haehtui tosi nopeasti, oli kun tota oli 18. Sain kortin varmaan ehkä viikko tai puolitoista viikkoa sen jälkeen, kun tota olin täyttänyt. Ja sanotaan, että kaksi viikkoa sen jälkeen kun olin täyttänyt 18, mulla oli jo auto. <laughs> Metallin sininen Daihatsu Charade, wow. 82 vuosi muistaakseni. 82. 82, 82 okay. semmoinen 700 kiloinen pikkukirppu. Ja tota, sain, sain sen tota ostettua isosedältä. Et siinä oli, siinä oli tota, Vähän laittoa, mutta se saatiin samat liikenteeseen. Niin. Ja totta kai niin tota, silloin oli jotain kesäduunin rahoja, 18-vuotiaana kertynyt, mutta se pajatso saatiin helposti sitten tuhottua sen auton kanssa. Jaha. Että tämä autolla, niin eihän siinä nyt oikeasti ollut mitään järkevää käyttöä. Et mä olin alkuvuonna syntynyt, niin kaikille kavereilla ei ollut sitä ikää, niin sit tota, eikä ollut korttia, niin sitä sai toimia vähän niin kuin kuskinakin ja lähteä sitten tota, niin. pyörit tuonne kartsalle. Ihan tämmöistä perinteistä pilluralliin. Niin. Et si si siihän se niinku tota, meni. Sitten jos sitä piti vähän laittaa, että jonkinnäköiset pikku tota vahvaria boomboxia, että sieltä <coughs> musaakin kuuluu. <coughs> Mä luulen, että moni muukin on tuota, vähän samantyylistä tyylistä tuota, viritystä tehnyt. Onhan sen ihan hauskoja muistoja. Esimerkiksi tota, sillä autolla niin, käytiin joskus cruisingeissa, missä muut on Amerikan raudolla ja Maltiselt Saradella Hei. sitten. Hei. Sieltä, tuota, kumin polttokaistalla. Sanotaan, että se ei niin sanotusti polta kumiin, mutta se saattaa... Semmoista, poltaa kytkintä kyllä. kytkintä tai kimeesti vinkasta kerran, kun se toinen etunakki vähän, vähän tuota, suta siinä. Ja toinen juttu oli sitten tuota, esimerkiksi paraati tässä Espalla, Globen 95. Niin. Muista, muistaa, mitä tapahtui Kyllä. silloin. Zarade niin tuota, oli mukana tässä karavaanissa. Okei. Okay. Siinä oli, tuota, muistaakseni, katolakin joku siinä Zarades sitten. Tuota. <laughs> Nyt, voi sanoa. Niin. Nyt voi sanoa. Mutta hei, tuota, vuoden aikana niin todellinen rahareikä. Siinä piti laittaa, muistaakseni, renkaita, jarruja, vähän helmoihit saa tuota, alustaa massa. En muista, oliko tosta, mutta... No, mu ihan varmasti oli. No, loppujen lopuksi sitten tota se vuoden jälkeen niin se, se, seuraava talvi oli aika, aika pahat saradeille, se, tota, se hyyti ihan täysi että oikeasti mä en tiedä, mihin se vetokato siitä ja eikä siellä nyt tota ollut oikein raha eikä kiinnostusta sitä, sitä tutkia, mutta sieltä sitten tuli jostain Hämeenlinnasta joku tyyppi se hakemaan pois, pois. Arvosta. pois. Sanotaan näin, että siitä ostohinna oli varmaan joku 2000 markkaa ja mä myin sen ehkä tuhannella markalla, mutta kyse ei siitä, siitä hinnanalennuksesta, totta, mitä tässä tapahtui, vaan se kaikki raha, mitä se oli imennyt sen vuoden aikana, niin. kun ei mulla oikeasti ollut tuloja niin. Niin kun siis kunnollisia. Niin. Et jotain, jotain tämmöistä. Bensaa ja osia äh, niin toista tonnia. Niin, että lukien ohessa jotain tämmöistä osakaduunia, että tota, et jos lähdettiin tietyllä kassalla Tota, omistajaksi, niin varmasti se kassa oli sitten tota, ihan kuihtunut sen vuoden jälkeen. Että, mä luulen, että tosi moni muukin, joka käytännössä sille yli autoon ja sitten vielä sille investoi siihen autoon, kun se on olemassa tässä ja oma niin. semmoinen tota, rakas pikku juttu, mitä siinä sitten tota, halu helliä tuuna ja kaikkea muuta, niin tota, se on ihan järjetöntä loppupeleissä, kun katsoo, että mitä se vie rahaa. Joo, kyllä se on. Mulla oli ihan tietenkin sama juttu. Asun, kuitenkin Longvikissa ennen kuin sinne tuli kaikki silmät tekevät. Ja, ja, ja se oli aikamoinen niin kuin, paikka, että siinä on siitä seitsemän kelsaa niin länärille tai siis niin kuin, viisi ykköselle. Että, tota, että, sieltä ei oikein pääse mihinkään. Ja, ja, tota, ja no, auto... mä juna-aseman vieressä ja kaikki, siis et, ei sen takia olisi auto niin, tarvinnut. Mm. Niin, no, mulla olisi ollut se seitsemän kelsaa sille Jorvaksen juna-asemalle, mutta tota, et, et siinä mielessä se nyt, se nyt ehkä vielä kuitenkin ymmärtää, mutta kyllä se just niin on, että, että tota, Ett et, et heti sitten siinä vaiheessa, kun muutti stadiin, niin, niin, tota, niin, niin sitten olisi kannattanut olla niin kuin laittaa ne, autoharrastukset niin kuin jäihin. Mutta sä tuot sen mukana käytännössä sitten. Kyllä. Ja. Joo. Ja. No mutta nämä on näitä. Siis, ja, ja siis totta kai siinä kysehän on siitä, että täytyy löytää sellainen sopiva balanssi, mutta että jos se viesti on ehkä se, että, että jos niin kuin, tämän, auton osalta, niin jos sitä pystyy välttämään, niin, niin oikeasti kannattaa yrittää välttää sitä, että nyt on yhteiskäyttö omago autoja ja muita, että, että, kesällä jos tarvitsee lähteä jonnekin, niin sitten voi maksaa niin muutama huntin siitä käytöstä, että se tulee kuitenkin halvemmaksi. niitä tai jakaa sen. Että se, kuka omistaa auton, yleensä maksaa ne auton kulut. Että ei niin. se, se, tota, että jos olet kuski, niin saat kuski. Hmm. Kyllä. Mutta siirrytäänkö sitten näihin urajuttuihin? Mennään. Tämä oli, Tämä vasta tääl, tästä kevyttä alkulämmittelyä, mutta tota, ää, nyt tulee sellainen vähän isompi, <lopitulo> isompi pommi. Älkää tehkö näin. Ää, varottava var sormi, niinkö? Joo, jo, siis mä oon tällainen kävelevä varottava esimerkki. Että tota, opiskeluaikana oli, oli, oli Delas ja näin, niin sitä oli vähän niin hakusessa ja oli vähän ääreä. ja vähän niin sellainen, oli vähän vaikea niin keskittyä asioihin, mutta tuota, siis tilaisuuksia oli <laughs> pilvin pimeä. Mä muistan, että olen hakenut ö, duunia mandaattumista. Se, se, oli silloin corporate finance, se ei ollut mandaattun pankki vielä, vaan Joo. se oli mandaattum. Se oli niin kuin Björn Walrusin, Nalle Valruusin, tämä niin korpputalo, joka takoi rahaa. Niin, liituraita miesten semmoinen tota, tyssiä. Suomen niin kuin kovien, kovimpien jätkien niin kuin tällainen keskittymä jossa, jossa mentiin niin kuin, öö, Nallehan meni niin kuin vaan, niin kuin voitosta voittoon siinä vaiheessa jo, että tota, et, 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 hän oli, niin kuin, ja siis oli silloin totta kai niin kuin aikamoinen niin kuin rockistara. Ja laitan sinne hakemuksen vetämään Nallelle tietenkin suoraan. Joo. Niin, että... niin, kannattaa muuten aina tehdä, että ei, ei, kannata niin mitään väliportaan tyyppejä, vaan heti mm. vaan suoraan dirikalle tai pääomistajalle tai mitä ikinä. Kysy niin, kyse vaan, että minä päivänä aloitan. No ei ihan niinkään, mutta siis sillä tavalla, että hei, että mä opiskelen ja hankkeen ja rahoitusta opiskelen ja tosi makeeta, että sairaan siistiä, että pääs, mä niin teille duuniin. Niin sitten mä sain, tota, muistaakseni, tota noin, niin sanoin, että okei, että tuuppas tänne, niin jutellaan vähän. Jön Walrusilta, joka... No sehän on melkein käsky, että sä oot sitten siellä paikan päällä puku ihan mintissä valmiina tota jäpittämässä ja siinä sohvalla siellä Nalle huoneen edessä puoli tuntia ennen kuin se palaveri alkaa. Paitsi että mä vedin oharit. Vedi toharit. Nallelle. Oikeasti. Mm. Mitä Martin tapahtui? Mä en tiedä. Mä en oikeasti tiedä. Mä voisin nyt sanoa, että ehkä jotkut toogabileet tai tai jotkut hurlomheit tai, tai tota, joku armaton krapola tai jotain, mutta mut siis kun mä en muista. Mä en oikeasti muista. Mä muistan vaan, että mä tavallaan havahdon siihen, että hetkinen, mullahan oli tämä Nalle että koska se olikaan. Ja se, se oli viime viikolla. Ouch. Ja jos miettii siis silloin, ennen, <laughs> siis vaan niin että ymmärrätte, että tämä oli siis ennen sitä, kun Nalle oli niinku se tyyppi, ketä me nyt tiedetään, että hän on. Hän oli siis sinänsä tosi menestyvä, Suomen menestynein corporate finance putiikki, eli se tekee yritysjärjestelyitä ja se on äärimmäisen kannattavaa hommaa, varsinkin kun Suomi oli tullut niin kuin sosialistisesta niin kuin valtionohjauksesta niin kuin irtaantunut markkinatalouteen, niin silloin on niin kuin paljon tekemistä ja, ja Nalle oli niin kuin tämän, niin kuin kirkkaan majakka tässä niin kuin ympäristössä ja sen jälkeen hän osti Tuota noin, niin, äh, Interbankin mandaattumista tuli mandaattun pankki ja sen jälkeen hän fuusioi mandaattumin äh, tuohon äh, Leoniaan äh, posti, vanhaan po, posti, postipankkiin no. ja sen jälkeen hän, hänestä tuli pääomistaja Sammossa ja näin poispäin. Et, et vaan niinku sellainen juttu, että et tällainen poika, joka tavallaan oli just menettänyt faijaansa ja, ja tuossa olisi ollut niinku tällainen niinku Suomen rahoitusmarkkinoiden kirkkain tähti. Mä olisin mennyt sinne ja op, ottanut opiksi ja vääntä, vääntänyt duunia, siis niin niskalimassa, kun mä sitten kuitenkin tein, vaan että niin vähän. Että sä olisit päässyt istumaan Nallen oikealle polvelle ja tota, sä olisit no, kävellyt siis... tämän matkan hänen kanssaan yhdessä läpi sitten. Juuri näin. Ja sieltä on ollut hallitseva Suomen finanssiskene sitten. Joo. Ja Ukolla oli toga bileet tai jotain muuta e, ja missä sitten. Joo tämä on niin tyhmä juttu, että jengi varmaan kuuntelijoiden keskuudessa, niin okei, että hullu saa olla, mutta siis toi oli oikeasti niin, typerää, että niin toi ei hauskaa. kyllä nyt kuitenkin on aika, aika hauska juttu. Joo, mutta siis näitä löytyy. Okei, onko sun vielä, että haluatko nyt lähettää Nallelle pahoittelut siitä, että jos hänellä meni yhden päivän niin kuin nämä kalenterivaraukset nyt vähän pipariksi sen takia, että sieltä sohva oli tyhjä eikä siellä odottanut. Tota. Niin siis mietti sitäkin, että siinä oli kuitenkin tunti aikaa ja hänellä on varmaan aika hyvä niin kuin keskiansio siihen aikaan, niin se on varmaan maksanut hänelle noin 60 tonnia. Mitäs jos hän lähettää lasku nyt, kun kuulee tämän tuota Toivottavasti ei lähetä. Onko se vanhentunut tämä sille, että hän ei voi peristää enää? No en, mä en tiedä siitäkään, <laughs> mutta tota, siis erittäin mielelläni niin

käynyt jo yhden tai kaksi kesää setlailemassa arvopapereilla, että nämä, nämä olivat niin tuttu juttu. Duunissa siis, pankissa? – Niin siis kesäduunissa jo, mm. mutta sitten, tota, ja sitten oli tarkoitus hakea tuonne Nordean Trading Deskin kesäduuniin. – Oho. – Ja tota, idea oli siinä, että… – Se no, oli se, about kovin duuni, mitä niin kuin tradingin puolella löytyisi. Jo, – Joo, siis että Nordealla Vallilassa semmoinen, en mä tiedä, ehkä 300 henkeä siihen aikaan, semmoinen mm. iso Trading Deski, siellä on niin näyttöjä, ukot ja akat hakkaa siellä tuota kauppaa päivittää, niin kuin puhelimet pirisee koko ajan. Se on se paikka, missä se kaikki tavara, osakkeet, korot, valuutat vaihtaa omistajaa päivittäin. Ja varsinkin silloin. Joo. Ja muistaakseni tota, sitten oli tota, lukenut Rahoitustakin siinä, että oli silleen, että oli Duuni ollut aikaisemmin ja tota, teoria oli hyvin hallussa, mutta ehkä te treidamisesta ei nyt super paljon ollut kokemusta, mutta mm. tota, niillä lähtökohdilla kyllä pääsee sitten kesäduunin haastatteluun, koska niin. sinne, sinne, sinne mennään. No sitten siellä tota, otti mut vastaan muistaakseni Lepomäki, jos taas tota, vetää sitä yksikköä siihen aikaan. Valtosen ex-mies. Joo, Valtosen ex-mies tota, sieltä ja sinne ei ihan hirveästi ehditty turisemaan. Hän iski pöytään kysymyksen, oletko sä treidaaja vai possanpitäjä? Mm. Siis niinku, että, että nyt on että roadblock. Niin. Tiedätkö, block, te, Amazing races, että nyt, nyt ota tämän tien tai tämän tien. Ja sitten mun oli pakko yhdistää mun kaksi harmaat aivosuulla, että miettiä, että mitä ihmettä, että kumpi mä nyt oon. Tämä on nyt ihan selvästi joku tämmöinen tota, koetteleva kompakysymys. kysymys niin. Sitten että mä olin jonkun investment kurssi just lukenut sitten tuossa, tota, että possaa pidetään sitten siellä ja kuinka sijoitetaan ja kaikkea tämmöistä. Tota, ja jos mä tässä liian kauan venailen tässä, kun se nyt otti tuijottaa sen kysymyksen. Main. Tuijottaa mulla, niin se luulet että mä oon joku tota, vajakki, että ei tämmöistä oteta tänne <hä> ollenkaan. Nyt on pakko kakasta jompikumpi vastaus tästä. Joo. No No mä sanoin sitten, että Mä oon possanpitäjä. Okei. Sille, että no se, se, mä nyt oon sitten, että possanpitäjä. Joo. No sä sanoit, hyvä, me tuonne huoneeseen 5 keijo odottaa siellä. Okay. Ja se niin kuin päättyi silleen, että se, ennen kuin se oli alkanutkaan Ei. tämä keskustelu. <laughs> että okei, okay, nyt nyt, nyt mä oon niin kuin possanpitäjä, menen huoneeseen 5 Joo. keijo ottaa mua siellä. Mitä siellä odottaa sitten? Niin. No sit mä marssin sinne tota, sinne huoneeseen viisi ja siellä oli tota Keijo ja Keijo rupesi puhumaan mulle jostain tota velkapaperiemissioista että tota, he, heidän tiimissä duunalla jotain tämän tyyppisiä. Niin. Sitten mä niinku kuuntelin sen Keijon esitelmän läpi sit siitä ja, ja, se oli, se oli silleen, että jos ensimmäinen kaveri oli tämmöinen niinku räväkkä trader, semmoinen supliikki, tota, rempse ukko, niin Keijo oli ehkä enemmän sitten semmoista tota back office-tyyppinen tota, perusteellisempi, rauhallinen. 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 sen, että, että hän ei oikeastaan kysynyt mitään, hän vaan kertoo asioista ja tota, esitelmä läpi. Ehkä jotain pieniä huomioita siitä nyt tehnyt sitten, mutta pakko sanoa, että ei meidän kemiat ehkä se Keijon kanssa sitten natsannut. – Ei. Ja sitten tota, kiitoksia esitelmästä Keijo, ja sitten tota, se oli päättynyt, ja tota, sen jälkeen mitä ei kuulunut. Okei. Okay. sinne Nordian training saliin mua ei kaivattu possan pitäjäksi. No ei. Mutta nyt jäänyt kaivelemaan se, että mitä jos mä olisin sanonut sitten tota, treidaja, sillä, että treidaja, niin olisiko se ollut sillä tavalla, että hei, selvä, sun deski on tossa, voit aloittaa huomenna, just vai näin. olisiko siellä ollut tota, joku reijo huoneessa kolme venamassa mua hiilostamassa eri tavalla. Mutta just tämmöiseen tilanteeseen, että mä olin ehkä valmistautunut kertoa kaikkea muuta niin. itsestäni opiskelusta, mutta tekemään sen niinku valinnan siitä sit suurin piirtein kättelyn jälkeen, että onko mä vai possanpitäjä, niin nyt jäänyt vähän tämä kaivele. Niin. Koska voi olla, että mä olisin mennyt siellä treidaajaksi, mm. mä olisin vuoden tota, tota aamusta siellä, ottanut sen Nouseviin elkeen, markkinoihin. Niin, sen, sen jälkeen sit, tota, ottanut koko yksikön haltuun, parin vuoden sisällä, nousu sitten tota, Nordea Trading johtoon, kolmen vuoden jälkeen, siirtynyt sinne tota, ehkä siitä eteenpäin BlackRockille, no kuuluu, mm. ihan kone, sen jälkeen mä olisin koneena treenannut kaikki niinku kaupat, mitä BlackRock ikinä tekee. Niin. Siis tai, tai ei sit, voi tietää. Tai sitten tullut Nordean toimari ja, ja, tota, ja me tavattu, kun mä olisin ymmärtänyt mennä sinne niinku pitää sen yhden, yhden tapaamis, sovitun tapaamisen Allen kanssa, niin me oltaisiin tavattu ja sitten me oltaisiin niinku rullatettu maailmaan. Niin. Eli teille voi tulla vastaan tänne yllättävä kysymys. Ja tota, silloin niinku ehkä kauaskantoiset vaikutukset sitten. Kyllä. Mutta ei voi tietää. Ja ei sitä nyt liian kauan voinut ehkä sitä marinoidakaan, että mikä tämän niinku alkuperäisen kysymyksen syvin olemus on. Joo, tämä on jäänyt kaivelemaan mua, että mitä jos mä olisin vastannut toisella tavalla. Joo, ja tässä on niinku sellainen tilannetaju, joka on tää, tällainen tietynlainen juttu, joka on, me tullaan tähän vielä toistamiseen. Mutta siis tällainen niinku, tilanne, taju ja nopea niinku, hoksottaminen, että sulla on niinku, että sä luet sen tilanteen oikein. Et mä, et, et jos mulla on ollut joku tällainen patologinen niinku, defekti, vika, niin, niin se on aina ollut se, että, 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 että niinku, mä, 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 luen tilanteita tosi, tosi todella huonosti. Et mä en ole niinku, tajunnut niinku, asioita, jotka on niinku, menossa, mun, niinku, asiat on menossa, niin mun kannalta todella suotuisasti. Mä en ole niin nähnyt sitä ja sitten mä oon mokannut senkin. Niin pitäisi pystyä ottaa niin aika lisää, milloin sä freisaat kaiken muun, että sä saisit vaan niin se tilanteen rauhassa. Kilottaa vaikka kaverille kysy, mitä hittoa täällä tapahtuu. Niin, joku tämän tyyppinen. Joo. Tällaisesta tilanteen tai puutteesta, niin, niin tota, mulla on nyt sitten ää, tällainen analyyti, analy, rekrytointianalyytikoksi Alfred Bärille aikoinaan. Okay. Tämä oli niin myöskin alkuvaiheessa. Joo. Ää, siis, ja tästä täytyy niin vaan taustottaa tämän hieman, että, et silloin ä, 92 000-luvun taitteessa niin Helsingissä oli niinku, siis ne kovimmat jätkät ikinä, niin ne ei ollut juristeja tai lekoreita tai mitään, vaan siis ne kovimmat jätkät oli siis niinku rahoitusalalla. Kaikki halusivat sinne, kaikki halusivat olla osakeanalyytikoita tai treidereitä ja, ja tota, näistä maksettiin näistä liik, niin jos et sä mokannut, jos et sä mokannut ja siis todella niin kuin, tarvittaessa pitkiä päiviä, niin, niin, niin siis se oli, niin kuin, se oli paitsi, että se oli makeata ja siistiä, niin, niin tota, se oli myös kannattavaa hommaa. Niin, tota, ja näistä kaikista paikoista, niin Alfred Bally, Barry, silloin Alfred Barry oli, oli tota, noin, niin, niin se kovimpien jätkien tiukin kärki. Toughest of the toughest. Joku. Toughest of the toughest. Alfred Bärin osakedeskissä oli kahdeksan tyyppiä duunissa. Ne teki enemmän tulosta, siis voittoa, kuin 50 tyyppiä Nordealla, silloisella Meritalla. Et, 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 siis, ja, ja siis Meritan tase ja kaikki huomioiden. Et ne se, oli se todellisia isoja poikia sitten. Joo, ne oli siis todella kovia tyyppejä. Ja sinne mä olin haastattelussa. menin, menin kuitenkin menin sinne haastatteluun. Se oli oppinut siitä edellisestä kerrasta, että ehkä, ehkä näihin haastatteluihin kannattaa mennä, jos sellainen siunaatuu. No ja, tota, niin, ja, siis analyytikon hommi. Ja sitten, sitten muuta kysyttiin, että no, et minkälainen sä oot, niin kuin, että kiinnostaako sinua niin tällaiset niin kuin, yritysten luvut ja talousluvut ja muut, ja luetko paljon kauppalehteä. <talous> ja olin niin kuin, sillä tavalla, että mä olin niin kuin opiskellut just ja vähän niin kuin lähtenyt siitä, että ensinnäkin niin kuin missään kirjoitetussa lehdessähän ei ole mitään sellaista tietoa, joka ei olisi kaikkien tiedossa ja näin ollen, niin, niin sillä tiedolla ei, ei pysty saamaan niin kuin lisäarvoa aikaiseksi. Mutta ennen kaikkea, niin edelleenkin paistaa läpi tällainen tietynlainen, niin kuin sä, vähän niin kuin tulokulma kaikkeen. Niin mun vastaus tähän oli, että ei, tiedä. Et mä että mä opiskelen nyt nämä opiskeluhommat pois alta ensin ja nyt, niin tota, nyt, nyt kun mä niinku haluan analyytikoksi, niin nyt mä alan sitten opiskelemaan näitä tota noin, niin vuosikertomuksia ja kauppalehtiä ja näin poispäin. Ja, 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 siis se tapa, mä en osaa varmaan niinku toistaa sitä tyyliä, millä mä sen tein, mutta se oli vähän niin kuin se, että ei, se vähän niin kuin leveästi, vähän niin kuin sillä tavalla, mm, ää, en mä nyt tiedä, mutta nyt kun mä oon tässä näin yritän saada tämän duuni, mikä sulla mulle tarjota, niin nyt mä sanon tässä sulle, että, että joo, joo, kyllä mä oon niin nyt tästä, he, tästä hetkestä heti, tästä hetkestä eteenpäin, niin mä oon kuule tosi kiinnostunut kaikista yritysten luvuista. Niin tossakin olisi ehkä kaivattu vähän nyt sitä pelisilmää, että et Ai ei, joo. Ne, ei ne kysymykset turhaantuu siinä. No ei, ja se oli aika johdattelevakin kysymys, että siinä ei olisi tarvinnut olla niinku sellainen, mikään järisyttävä ää, älyn järkäle, että olisi voinut ymmärtää, että kun se johdattelevasti kysyy, niin sano nyt vaan, joo, joo, totta kai. Niin sä olit käytännössä maalilla lapa jäässä, sieltä tulee hyvä syöttö sinne, maali on tyhjänä, sun olisi pitänyt vaan niinku kauhossa sinne sisään. No, ei edes kauhu, vaan laittaa se maila siihen jäähän, että se niinku osuu siihen ja siitä menee niinku takakolpasta sisään. Sanoksi ne, että tota, no katellaan. Joo, mä en tahtonut saada. Mä soittelin sit perään niin 15 kertaa ja mä en edes saanut sitä, että täällä soita enää tänne. <laughs> että, tota, et se, oli, niin se oli, niin, niin. Se oli vähän pikku ghostaus sitten. Joo, mm. juuri näin. Joo. Tota, ollut ehkä vuosi tuosta edellisestä eteenpäin sitten, niin pikku Miikka oli jo niin menossa ihan toiseen paikkaan. Ja tota, oli, siinä vaiheessa oli opinnot vähän pidemmällä, että sieltä oli korporeet, finanssit ja kaikki käyty. Just tämmöiset niin kuin, tota, investointipankkihommat. Ja. ja. tosi paljon oli käynyt tota, Lontoosta ja, ja, muista näistä pää, päämarkkinakeskuksista isojen pankkien esitelmiä kuuntelee siinä. Sille, kuten sä nyt mainitsit tässä, niin se on niin place to be. Kaikki haluaa sinne. Corporate finance, ne tekee yritysjärjestelyjä, tota, ipoja, kaikkea niin kuin, tota, Pörssilistauksia Eli, auttaa neuvoa silloin, kun yksi yritys mm. ostaa toisen. Kun Silloin on isot, niin on, rahat, on. isot rahat vaihtaa omistajaa, niin se, että sä vedät siitä sellaisen pienen 5 prosentin siivun tälle ne, ne, neuvonantajajengille, niin se ei tunnu missään. Se 5 prosenttia on aika iso, kun se diilin koko on miljardi. Mm. Et, et siellä niin kuin siihen, vaan, siihen aikaan tosiaan osake välityskin oli muistaakseni 2 prosenttia, kaksi prosenttia per, per, kauppa, että tota, jos nyt ei ihan, niin, niin, niin siis kuitenkin merkittävästi Mutta siellä hommia tulotaso oli sitten. Tota, Just näin. Ja sinne, sinne nuorikin nuorekin osaava ahkera tyyppi voi päästä mukaan hyvin. Joo. Ja sitten oli tota, tässä Helsingin keskustassa, se on nyt nimen muuttanut monta kertaa, mä tiedä missä se tällä hetkellä on, onko sitä enää olemassakaan tässä, tässä 20 vuoden jälkeen, mutta kuitenkin yksi isommista näistä ähm, korpputaloista, ja siinä oli sitten sovittu tapaaminen toimitusjohtaja Petrin kanssa, muistaakseni. Okay. Ja tota, saavuin sinne tota, puku mintissä ja krakatiukalla ja tota, paita silitettynä ja opintosuoriteotteet ja kaikki mukana, ihan mitä vaan niin kuin kysellään sitten, niin näytellään tässä, Joo. tässä miten se homma menee. Ja sitten tota, kun ei sit ikinä tiedä, että odottaako siellä niin kuin yksi tyyppi niin. vai onko siellä joku sellainen paneeli, joka haluaa hiilostaa sitten monella kysymyksellä. On niin, onko istut siellä, siellä niin kuin... yhdelle jakkaraa keskellä helvetin isoa huonetta että niin, sitten se se on semmoinen spoti, niin kohdistuu suhu ja sä vaan tota, pyyhit hikää ja yrität sieltä niin vasemmalta ja oikealta vastaamaan niihin kysymyksiin. Se oli muistaakseni ihan vaan sitten Petrin kanssa siinä. Maanoa, maano. Joo. No sitten tota, tämä on hyvä vinkki. Ja sitten tota, heti aloittaa siinä, että ei maistuuko sulla kahvi? Mm. No kyllähän mä nyt kahvi on. Totta kai nyt, että hei, tota, ei siinä, siinä vastauksessa ei voi mennä niinku vikaan. E. Paitsi. Sitten tota, otettiin sitten kahvit. Ne oli semmoista ihan niinku tota, kahvikupit, missä on aluslautana ja kaikki. Yeah. He pieni korva siihen sitten tota, varmaan piripintaa kaato kahvin ja mä rupesin sohlaa sen kahvin kanssa. Tiedätkö, että se on kuitenkin vähän jännittävä tilanne, niin, niin ei siinä tarvi olla kuin semmoista kun ihan pientä vapinaa käsissä, niin mä läikytin sitä kahvia huolella siihen, <coughs> tota, siihen, asettilautaselle ja siihen, niin kuin varmaan siihen pöydälle. Ja sitten siinä oli ollut mukana tämmöinen pieni Nenäliina. Ei mikään sellainen iso pefletti, mitä saunassa käytetään, vaan pieni nenälinä mikä oli pujotettu sitten pienen korvan läpi sitten Joo. alkuun. No eihän sillä nyt saanut sitä pyyhittyä sitten tota, ollenkaan. No, tämäkin on semmoinen, että tämä herpaanuttaa sen tilanteen, kun sun pitäisi olla niinku skarppi niin. vastaamassa siihen Petrin roadblock-kysymyksiin, niin sä oot jo niinku tunaroinut siinä sitten tota, pöydällä ennen kuin se homma on kunnon lähtenyt alkamaan. Joo, ja, ja sun pallo on ihan hukas. Niin, käytännössä vähän niin kuin näin. Ja. Ja sulla on niinku one shot tulla sitten tähän... Okei, okay mä ehkä laskin silleen, että tämä game se millään tavalla niin kuin over tässä vielä, mutta tota, mennään nyt eteenpäin. Ja. No sitten tuli sitten, tota, mä en muista mitä kaikkea me siinä jutusteltiin, mutta sitten oli tämmöinen jonkinnäköinen kompakysymys, millä Petri testaa sitten, että onko hoksottimet kondiksessa. Niin. Mä en ihan tarkkaan muista, miten se meni, mutta hän, hän esitti sillä tavalla, että tässä on jääkaappi Joo mutta ei tiedä, että palaako se sisällä valo vai onko se sammunut. Niin. Miten sä selvität se ilman, että avaat sitä ovea? Okay. Tämä oli se niinku lähtökohta sitten. Joo. Ja sitten tota, mietin, no, no mitä hemmettiä. Tota, no, yleensä se, no, jostain sieltä tiivisteen välistä vähän yrittää kuikulla, mutta mä en muista, miksi oli kielletty. Ja mm. sitten tota, ehkä vähän... Jotain muutakin tapoja siinä käytiin läpi, mutta ne oli kaikki kielletty. Mä en muista, mitkä ne säännöt tässä Petrille oli tässä ja, hommassa sitten. Ja. Mutta ei se nyt jääkaappi ei eikä me saanut selvitetty, onko se niinku valo palaa siellä, niin se oli periaatteessa fail. Silleen, että hänen tämä niinku palikkatesti. Joo. No mä olin sitten että no voi vitsi, että et, et, miksi tämmöisiä asioita kysytään täällä? kysy nyt jotain niinku, tähän duuniin relevanttia hommaa. Niin. Et, tota, jäi sitten Voi olla, että mä kysyn sitten sinne ihan lopuksi, että hei Petri, et, nyt vielä, että Miten tämä olisi pitänyt ratkaista, tämä sun, niin. sun arvotus? Kun sitä niin kuin käytiin jonkin aikaa siinä, siinä, niin hän olisi jotain sille, että se olisi voinut vaikka räjäyttää sen niin tota kaapia sitten tutkia tai jotain tämän tyyppistä. Ne, ne. Tästä on liikaa aikaa, että mä ihan superhyvin olisin muistanut tämän, mutta mä muistan sen tilanteen. Ne. Ja tilanne ei ollut hyvä pohtia sitä, että minkä takia se valo palaa nyt siinä jääkaapissa, vaikkei sillä ollut tämän asian kanssa mitään tekemistä. Ne, just. Ja tuotta, mutta idea oli varmaan sitä, että haluttiin tämmöistä out of the box lähestymis, sillä että sä et ole semmoisen niin tietyn rajatun playgroundin sisällä pyöri siellä, vaan sun täytyy oikeasti sieltä niin murtautua ulos itekin. Niin. Ja keksii mikä tahansa semmoinen niin luova ratkaisu, mikä vähän niin taivuttaa näitä sääntöjä jollain tavalla sitten, että sä, sä et ole niin jumissa jossain niin pienessä piirissä. Just näin. Mm. Joo, mä oon kuullut tällaisen vastaavan. Se oli sellainen, että sä oot huoneessa, jossa on kolme nappia ja sitten oven toisella puolella on kolme valoa ja sitten sinun pitäisi yhdellä oven avaamisella selvittää, että mikä nappi menee, mikä katkaisi menee mihinkään mihinkä, äh, lamppuun. Joo. Äh, mutta tota, selvisikö se ikinä? Joo, kun sä laitat sen yhden valon päälle hetkeksi katkasimme pää yhden, katkaisemista niin, että valo menee päälle. Sä et vaan tiedä, kumpi niistä valoista se on. Sitten sä sammutat sen ja sitten sä laitat toisen valon päälle ja avaat oven. Sitten sä tiedät, mikä se on se, joka palaa. Sitten sä kokeilet sitä hehkulanppua, joka on lämmin, niin sä tiedät, että se on se yksi niistä ja sitten se, joka on kylmä ja näin, niin se menee siihen, jota sä et koskenut. Okay. Mutta mut siis tällaisia esitettiin meille silloin ja, ja tässä niinku, Taustanahan tässä on niinku se, että, että täytyy ymmärtää sitä, joka rekrytoi. Et, et siihen aikaan, kun me mentiin, niin, niin eihän HR ollut tietokaa, vaan sä soitit vain suoraan pomolle ja pääsit sen pakelle ja, ja sitten se otti sinut, jos otti tai ei ottanut, ja jos sä, varsinkin, jos sä ylipäätään ilmestyit paikalle. Mutta tota, et, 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 mut pointtihan on aina se, että kun niitä hakemuksia on aina tuhat, ja kaikilla on, tiedät sä, niin toistensa näköisiä hakemuksia, niin siellä on jo käynyt kauppista tai niin kuin, tiedät sä, bla bla bla, mikä se ala nyt sitten ikinä onkaan, niin kaikilla on niinku sen kouluun, tehnyt nämä bla bla bla. Et, et millä sä erotut siinä? Ja, ja sen takia, että jotta se erottuisi, niin, niin, saattaisi tulla just tällaisia kompakysymyksiä erinäisiä. Ja silloin se tilanne taju siinä hetkessä on niin tavallaan se, mitä kannattaa treenata että sulla on sitä speelöä. Ja, ja näistä tilannetta niin nyt mä kerron sulle sellaisen järkelemäisen Oliko siinä speeleja? aivopieron. Oliko siinä speeleja? No ei ole, tästä taas puuttu sitä speeleja, joka, niin, kuin, niin julmettomasti. Oletko ihan varma, että sä haluat nyt, niin kuin <laughs> No, en, ole, itse asiassa kyllä oo, mutta, tota, mutta, tota, anyways, tässä nyt mennään olin, Mehän Rahapodissa mennään aina olin. Niin tota, äh, tässä on sellainen keissi. Mä olin saanut just kenkään Amanda Capitalilta pörssiyhtiöstä. Mä olin ollut siellä toimarina ja, ja tota, saanut sieltä kenkään hain uusia ulottuvuuksia. Tai mä olin itse asiassa perustanut firmaa ja tehnyt Aktialle sen, tehostamissuunnitelman, mutta sitten periaatteessa se, se, on toimeksianto loppu ja sitten mä etsin niinku uutta duunia. Sitten mä laitoin taas niinku hakemuksen vetämään niinku, joka, vähän joka suuntaan ja sitten mä laitoin tota, Nordean silloiselle asset managementin, niin Nordian konsernitason asset managementin toimarille. Eli se, joka niin kaikki niin varainhoitoa, oli se sitten rahastoyhtiötä tai, tai, tai räätälöityä tai private bankingia tai mitä ikinä, niin sen konsernitason toimarille, että hei, että mä do, niin. Eli iso kiho. No juu, mm. iso kiho isolla, isolla, isoilla kirjaimilla. Sitten se sanoi, että hän oli tanskalainen, että, tota, että tavataan kämpissä kello kuusi illalla. Sä et missannut tätä tapaamista kuitenkaan. En missannut. Mä, mm, mä olin, o, siis sinänsä niin, niin Honnan toimitusjohtajan sanoin, niin, tai perustajan sanoin, niin tee mielellään mokkia, mutta tällä tee koskaan samaa mokaa kaksi kertaa. Okei. Okay. Niin ehkä siinä sitten pikkuhiljaa niin kuin tällainen, tällainen kuin minä, is, niin, iskostui, niin. iskostui vähän niin kuin parempi, pare, paremmaksi, mutta tota, anyways, menin sitten kämppiin ja meillä oli niin kuin tosi hyvä. Siis se oli ihan tällainen niin kuin rento keskustelu vähän siitä tästä ja tosta. Ja, ja, tota, ja, ja me tultiin niinku hyvin toimeen. Et mä olin laittanut siinä hakemuksessa, tiedät niinku hakemuksen, hake, niinku cover sheetin siihen, no. niin, ja sitten siellä oli se CV, että turha niistä nyt enää keskustella. No sitä turha tuskin käytiin nyt riviriviltä läpi tässä sitten. Ei käydyty mm. ollenkaan. Ja vaan hän, hän niinku otti vaan niin tuntumaan, että, että mä olin niinku päässyt näköjään jotenkin jonkun tällaisen niin hurdelin yli, ja otti siitä tuntumaan. Ja sitten, sitten hän sanoi, että hei, että niinku, ihan the blue, että käypäs kuulla Tukholmassa tapaa tällaista tyyppiä. Ja, ja, mulla oli siis ollut sellainen avoin hakemus, että, että niin johonkin varahoitoon tyyliin näin. Joo. Ja, ja, sitten, että okei, mä en vitsinyt, sitten mulla oli taas näin, oli, ymmärsin olla hiljaa, en kysynyt, että minkä takia. Mutta mut, mut sitten toisaalta mä en ymmärtänyt, minkä takia minun piti mennä, mutta mä ajattelin, että nyt vaan turpa kiinni ja meet. No sinne mä sujahdin sitten omilla rahoillaan sinne että stokikseen tapasin siellä tyyppi, joka oli sillä lailla, tota, miten se nyt miedosti kiinnostunut koko tapaamisesta. Samanikäinen kaveri, teki hommia jotenkin päkkärissä, ei niinku ollut mitään hajoa, minkä takia mä oon täällä. Ja tota, sujahdin takas, kerroin sille, sille Allanille tota, muistaakseni, että, et, tota, et, joo, että mä kävin siellä, että vielä meni hyvin ja hyvin tultiin toimeen ja joo joo. Ja sitten Allan sanoi, että no mut hei, että Tapa vielä toinen, toinen tota noin, niin, tyyppi. Että hän, tämä oli sitten Tanskan, tämä, tota, tapasi Tukholmassa, näin norjalainen, hän te oli duunissa Tukholmassa ja sitten, sitten tota, ö, meidän lentokentälle, että sinne tulee yksi tanskalainen tyyppi tapaa sua. Sä no jumaan, onhan nyt <laughs> kumma juttu tämä niin kuin, juoksutetaan ympäri, ympäri maailmaa. <h voiture> niin, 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 mikä mikä tämä homman nimi nyt on? Että, mistä tässä on kyse? <histä> чи, <hucho> <h Athena infightisation> <Ja> <routfeed> on niin missä tämän vaiheessa tulee HR ja keskustelee näistä jostain käytännön asioista? Niin tai edes jostain, että... Kun tulee kunnollisia keskusteluja. Tämä on tämmöisiä kahvitapamisia. Joo. Että minkä takia mä tapaan näitä tyyppejä? Koska tätä keskustelua ei oltu käyty. No mä menin sitten kuitenkin sinne tapaa sitä, sinne Helsingin lentokentälle sitä tanskalaista, joka oli oikeasti niin iso kiho kans. Ja, ja tota, se oli selvä. Tuli Tukholmasta lensi mua varten Helsingin kautta takaskepikseen. Hän, hän sitten paljasti niin, että et, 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 mit, kiinnostaisiko sua niin kuin institutionaalinen myynti? Instikkamyynti. Instikkamyynti. Eli tämä on nyt semmoisia tärkeimpiä juttuja, mitä tämmöinen Yksikkö käytännössä tekee? No sanotaan näin, että se, se joka on Instikkamyynnin vastaava Nordealla tienaa puoli vuodessa. Okei. Okay. Joo. Mä, mä en ole siis koskaan päässyt sellaisiin liksoihin eläessäni. Ja, ja tässä, tässä taustalla oli myöskin se, että tässä tämän prosessin aikana, mä, mä, mutta oli Ruotsissa Ruobyr, joka on niin siis suurin suurin varahoitaja, rahastoyhtiö niin etsi toimaria ja mulla oli tällainen tapaaminen vetämässä sen headhunterin kanssa, jonka rooli oli täyttää se paikka. se oli niin far off, vaikka mä olin ollut Tukholmassa toimarina East Capitalissa, mutta sitä ei ollut ikinä pöydälle mulle, mutta joka tapauksessa mä olin vähän sellaisessa fiiliksessä, että hei nyt mulla on vientiä. Se oli mun, mun tämä ajatus. Niin, että okei, että sä, sä, sä oikeasti niinku, tota, vähän niin kuin näitä ja teet sitten, tota, joo. päätät, että mitä tämä homma etenee. Et just, joo. just vähän näin. No sitten mä tulin tän Helsingin Vantaan lentokentälle, tapasin tämän isokihon. Hän sanoi, että ei kiinnostaako mua instikkamyynti ja sitten mä saan aloin miettiä sitä, että no, pff, instikkamyynti, Nordea, toimari, Robert, mm sitten tota, mä heitin siitä niinku lonkalta, että no, sit mä niinku keksin sen, että hei, että, joo, että, että instikkan myynnissä on tavallaan se ongelma, että instikka, niinku, siitä tulee paljon rahaa, mutta se ei ole stickimania, vaan se myös lähtee tosi helposti. Ja, ja, tota, ja mä ajattelin sitä, että mitä jos tekisi, niin mulla syntyi siinä se ajatus, kun mä nyt ollut niinku, organisaatiossa paljon tekemisissä erinäisissä aktialla ja, ja kaikissa organisaatiossa, missä mä oon ollut duunissa, niin, tavallaan ymmärsin nää, nää, tai tiesin näistä asioista, niin minulle syntyi sellainen ajatus niin, että, että, sellainen kuin Nordea, joka myy instikkamyyntiä, niin sen pitäisi niin sitouttaa ne instikat sillä, että ne myy samalla myös ulkoistamispalveluita. Eli että, että, Nordea niin tavallaan hoitaa säilytykset ja, ja raportoinnit ja, ja tiedätkö, muut tällaiset. Väkkärioperaatiot. Bäckeri-operaatiot, just näin. Joo jolloin saisi sitä niin kuin, tiedätkö, Stikinessiä siihen kuvioon. No, anyways, niin tai näin, niin mulla oli tällainen ajatus, mä ehdotin sitä sitten että niin, että voisiko tässä nyt sitten ajatella, että kun mä teen sitä instikkamyyntiä, että et, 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 et jos mä olisin nyt niin kun instikkamyyntivastaava Nordealla varahoidossa niin, niin voisi niin pohtia tällaista kulmaa, että aletaan myy, niin sitouttaa niitä tällaisella niin väkkärijulkostamispalvelulla. Sitä tanskaa katsomaan. Ei. Sitten, okei. Okay. No, ja sitten mä sanon niin sillä tavalla, että hei, okei, okay, tämä otti jotenkin vähän itteensä, mutta ei se mitään, kun mulla on aika paljon vientiä. Mä sanoin, että hei, että no hard feelings, että mä haluan nyt vain olla niin rehellinen tässä ja, ja tiedät, että pelataan avoimin kortein, kun mä oon niin saakelin suoraselkäinen tyyppi. <laughs> että tämä ei, ei ole ehkä sitten oikein mulle tämä homma. Ja miten sitä kävikään? Mä kävin sitten siellä Ruotsissa taas uudestaan tapaamaan sitä Robert headhunteria joka tykkäsi minusta tosi paljon, mutta sanoi, että mä, mä oon niin underdog, että, että tota, et, et kyllähän mua ehdottaa siis myöskin, mutta hän ei usko, että tästä ikinä lentää eikä se lentänytkään. Ja summa summa on, kaksi tosi tiukkaa, niin kuin siis uran niin e, mullistavaa mahista oli niin kuin tavallaan pöydällä ja mä sössin sen sellaisella niin kuin hybriksellä, tai siis tietynlaisella tällaisella, tota noin, niin, miten se nyt sanoisi, nöyryyden puutteella. Tai ja, ehkä ehkä ja... olisi pitänyt katsoa ne kortit vielä pidemmälle. Ja Et pela, pelata tätä gamea nyt sillä tavalla, että sulla oikeasti olisi jotain konkreettisempaa. Nämä oli keskusteluita, niin. mutta olisiko se johtanut siihen, että sä olisit Martin, tässä olisi sulle sopimustarjous näillä ehdoilla, se pykälä jäi vielä ehkä molemmista katsomatta. Se on just näin. Tämä on, tämä on oikeasti tämä oppi, oppi tästä kokemuksesta. Et, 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 tota, vaikka siis sitä Robert ei ollut, mutta siis tämä Nordea-kuvio oli, siis jos mä nyt olin jo tavannut niin kuin kolme heboa tämän niin kuin aiheen ympäriltä, Isoja kihoja. isoja kihoja, niin se oli vähän sellainen, että niin kuin pyörätetään, tämä kaveri tästä näin ympärille ja sitä ehdotetaan tätä duunia tälle tyypille ja sitten se on niin kuin pedattu, mm. että se on niin kuin valmis ja laitetaan sopimukset tai nimet paperiin. Ni, niin, tota, ja Helsingin Vantaalla tapahtui jotain ihmeellistä. Ja Helsingin Vantaalla mulla oli sellainen aivopiero, että minulla niin ne kaksi olua ei löytänyt toisensa varmaan vuoteen sen jälkeen, mutta tota, mut, mut, se pointti, se takeaway on siis se, et älä vedä aina rekrytointitilanteessa, vaikka sulla on 15 rekrytointia menossa, niin, niin kerää ne sopimukset pöydällä. että ne on sun allekirjoitusta vailla valmiit. Silloin sun vasta ne speksit on olemassa, silloin vasta se tilaisuus on olemassa, silloin vasta se tiedä, että onko sulla vaihtoehtoja, onko sulla oikeasti ne 15 vai onko sulla vain yksi. Koska se paperi, se työtarjous ei tule pöydälle kuin vasta sitten, kun sut on, sut on tosissaan rekrytoimassa. Ja näin ollen ole, ole niin kuin aivan helvetin nöyrä siihen asti, kunnes sulla on se edes se ensimmäinen työtarjous siinä, niin missä lukee se, että vuosiliksa 5,5 miljoonaa ja lentokone ja e, sun muut. Tätä älkää kuulijat koskaan, ikinä. Siis ikinä tehkö tätä tällaista mokaa, että, että kun, kun etsitte uutta duunia, teillä on yksi tai kaksi tai useampi niin, kuin, niin sanotusti pöhisemässä tai työn alla, niin muistakaa. Niin siitä että on pitkä matka siinä Pitkä matka ei ole sen, yhtäkään mm. duunitarjousta vielä pöydällä. Että vasta sitten kun teillä on se ensimmäinen tai kaksi työtarjosta pöydällä, niin vasta sitten voitte valita. Vasta sitten, ei ennen. No, Johas nyt. Ja jos ei sitä toista tuu, niin nimi siihen yhteen. Koska muuten se voi ihan hyvin käydä niin, että, että se, on niin kuin, se on se se tarjous mikä sulle tulee. Toista ei tuu ja sit sä jääd roikkumaan. Ja se on niin kuin siis about ja rallaa kohtalaisen tyhmää jäädä tyhjän päälle roikkumaan. Mm. Toi kun mä kuuntelen Suoni. Niin sun tilanne ei ollut se, että sulla oli semmoinen hyvä duuni, hyvä palkkainen duuni ja sitten tämä olisi ollut vähän niin ekstraa siihen, että ei. haluatko vaihtaa, vaan oikeasti se olisi ollut niin kiihdytys nollasta sataseen ihan niin täysi. Mä olin niin. käytännössä Jaa, sit sitten. Li lisätään sen vielä. Mä olin työtä. Mm. No kyllä aika tota, pahoja mokia ja mä veikkaan, että toi on varmasti kismittänyt jälkikäteenkin. Mä en tiedä, oliko se vielä paluumatkalla lentokentältä, että mietit, että mitä ihmettä tässä tapahtui, vai oliko se sitten sillä tavalla, että se kongi vasta myöhemmin? Se kongi iski sen jälkeen, kun mulla oli ollut hyvä haastis sellaisen headhunterin kanssa, joka oikeasti oli mun puolella siellä Ruotsissa, sitten Rooborin toimitusjohtajuudesta. Hän oikeasti piti musta, meillä oli niin hyvä juttu. Ja sitä paitsi mun edellinen työnantaja, East Capitalin pääomistaja, Petteri Håkansson, niin, niin tämä headhunter kertoi, että muuten by the way, jos tarvitset et, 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 niin ihan vaan tiedoksi, että mä en ole koskaan kuullut ketään, että kukaan olisi saanut sellaista niin referenssiä yhdeltäkään ihmiseltä kuin mitä mä sain siltä mun edelliseltä työnantaja Petteri Elam Hawkinsonilta. se oli, niin kuin, hän sanoi, se oli niin aivan jäätävä. Et, et, et mulla oli niin siis periaatteessa ihan, ja mun haastisen sen Headhunterin kanssa meni hyvin, mulla oli niin jäätävä referenssi. Mulla oli kaikki paukut siihen Roborin hommaan, mutta siis ruotsalaiset nyt varsinkaan ei niin mitään Suomi-Petteri nyt sinne ihan helposti <coughs> niinku <kuin tos> jostain Helsingistä mm. hommiin, Ruotsin ylivoimaisesti suurimpaan varainhoitotaloon. Tota, ja, ja se oli sen jälkeen, kun se meni niin, niin sanotusti reisille se homma, ja sitten mä täysin, että hitto niin, mutta se Nordea, sitten mä yritin soittaa takaisin tietenkin sinne, yritin pelastaa tilanteen, mutta sehän nyt oli totta kai mennyt jo niin ajat sitten, se tilanne. Joo, pakko sanoa, että tuota, ehkä tuossa pelisilmä lukemisesta, niin mä Yhä nopeavia nostan sitten jossain vaiheessa. Niin tota, mietis, siis minä se, se, mun mielestä sulla on niin sitä PLE, mutta no, onko se sitä, että Se on kasvanut tässä varrella. Sitä ei aluksi ehkä ollut ollenkaan. Niin. Nämä kokemukset on opettanut. Nyt se on, ja se nyt on kuulijat, vähän Nyt kuulijat saa oppia meidän mokista. Tajuteko niin miten arvokasta tämä on? <laughs> mm. Meidän mokista, kun meistä ei tullut mitään, niin nyt teistä kaikista meidän kuulijoista tulee niin Me you can be! playbackinä tämä jakso monta kertaa, niin tota, tämä on niinku kokemusta. Sitä niin. on pakattu nyt tähän tuntiin sitä aika paljon. Mutta se, mitä mä olin sanomassa siitä, että jossain vaiheessa tota, ura alkupuolella piti ottaa seuraava loikka yhteen paikkaan ja tota, siinä oli semmoiset pitkälliset testit, että semmoiset niin kuin, tota, ho, pällit, ja tota, niitä kaiken näköisiä näitä mensatyyppisiä Kysymyksiä tehtiin, ja, tuota, ja. Siis, laitekoita ja, ry ryhmä, ja ryhmätöitä. Ja tietysti, siinä meni varmaan päivää siinä koko hommassa. Okay. Sitten oli haastattelu sun muuta jotain. Sitten tuli niin kuin, tulos, kerrottiin, että just tämä rekrytointikonsultti, että hän ei suosittele mua. Okay. Ja tulos oli se, että siihen haettuun paikkaan se tota, toimeksiantava yritys se halusi ehkä enemmän semmoista niin kuin, tota, pysyvää henkilöä, että, että mulla oli mennyt ne testit vähän liiankin hyvin. Että ne halus semmoista sopivaa siihen. Ei semmoista, joka tota, voi olla hyvä siinä, mutta se on vain kaksi vuotta ja lähtee mene, mene eteenpäin niin, sitten. Niin. Ja tota, et ne haluaisivat ehkä semmoista, tota, että jolle tämä on paikkaan ehkä itsessään enemmän haaste, mm. mutta profiililta vaikuttaisi oleva sitten, että tästä saadaan hyvä tyyppi vaikka kymmeneksi vuodeksi. Mm. Mistä sitä tietää? Mm. Mutta just se, että et aina ei etsitä parasta, vaan etsitään sopivinta. Just näin. Tota, Mutta mut siis toi on mun mielestä sun puolustuksessa täytyy sanoa, että, että tota, sun on pakko olla rehellinen itsellesi näissä tilanteissa, koska se, voi, se olisi yhtä hyvin voinut olla niin, että ne etsi just sellaista kuin ku mitä sä oot. No eihän sitä nyt kerrota. Mä kynä sauhuten vastasin niihin tota, niin, vastauksia että sä oikein mut, pähkäliä, Ne tuntuikin, että ne meni hyvin. Että mulle jäi hyvä fiilis tästä. Niin, oikeasti. Toi on, toi, toi on niin siis pahin, jos sä alat... Niin kuin, yrität järkeillä, että minkä vastausta, minkälaista tyyppiä ne hakee, ja yrität feikata itse siihen, koska, koska tota, kyllä se on niin kuin lähtökohtaisesti parempi kaikille osapuolille, myös sille itsellesi, että sut rekrytoidaan johonkin hommaan sellaisena kuin sä oot, kuin sellaisena kuin sä niin kuin annoit ymmärtää, että sä oot, koska sitten niin kuin siitä, sä et pärjää siinä kuviossa, sä et ole sitä, mitä ne haluaa, ja, ja tota, siinä niin kemiat menee ristiin, ja sitten se on niin kuin Torso koko, koko kokemus kauttaaltaan. Niin, no siis mä luulen, että se, ehkä se pitää paikkansa. Voi olla, että se olisi ollut just tämmöinen mm. kahden vuoden keikka. Mm. Että tota, ehkä tällä konsultilla oli, oli tota, hansi siitä hommasta. Ei mm. mm. se turha konsulttina. Tekee paljon tämän tyyppisiä juttuja. Ei, mutta on parin kertaan konsultoitu. Ja, ja niin kuin mä oon saanut niin kuin aivan niin liikuttava hyvät arvosanat, tai selitykset ja verbaaliset paperit ja muut. Mä en koskaan vaan saanut duuni sillä. Et, tota, et mä en tiedä sitten, mitä niillä tekee. mutta mut, tota, mi, miten, miten sitten saa sen duuni, jos siellä on niin vuotavaa hyvää kommenttia kaiken ominaisuuksista, mutta silti ei sitä duunia sillä, niillä paperilla saa. No niin, tässä on kyllä semmoinen tota, pahimmat mokat, kavalkaari, että huhu. Et, et tota, kyllä, kyllä, monesti, tässä... monesti ollaan oltu tilanne tajuttomia, Joo. speilö, joka sumena on painettu vaan tota, tapaamiseen, mietitty tarpeeksi etukäteen sitä, että mitä siellä niinku, pitäisi tapahtua, niin. miten me ollaan valmistauduttu sinne ja tota, lopputulos niin kai näkee tässä, että ei optimaalista. Ei, ja, ja sitten toisaalta ehkä sellainen pieni alueveera meidän meidän kum, kum, kummankin avohaavoja päälle, niin on ehkä se, että sitä tilannetta ei, ei tuu välttämättä oikein muulla kuin kokemuksella. Että sä, sä oot, sä oot niinku ollut näissä samoissa neokkareissa, samoissa tilanteissa muutaman kerran. Että et, et sä niinku opit lukemaan sitä, että sä ymmärrät, että what the hell is going on. Et, et, niinku, et, et onhan se toki niin. Mutta jos tällaista tietynlaista kokemusta ei ole, niin siitäkin huolimatta, niin tämä on se tilan, tilannetajun saaminen on ehkä sit kuitenkin se, niinku, mihin kannattaa panostaa. Että olla niinku oikeasti skarppina. Älä, älä sana kyllä sille, että otat kahvia, vaan saat ei kiitos, mä pärjään kyllä, koska sulla pitää olla se nuppi niinku ihan päällä koko ajan ja, ja tota, olla siinä niinku vielä ohjaajan asemassakin. Just näin. Eli tota, nyt on tässä semmoinen homma, että me ollaan nyt palastettuna mokat. Joo, haluatteko te kuulijat paljastaa omat mokanne? Me voitaisiin ehkä tehdä siitä sitten 2.0-jakso, koska mä en tiedä, että uskaltaako me paljastaa niitä kaikkein synkimpiä mokia <tuh> vielä, mitä meidän rosterist mahdollisesti löytyy. <tuh> Mutta joka tapauksessa toivottavasti nämä on opettavaisia ja mm. ainakin tästä, että nyt Rahapodi tätä jaksoa kuunnellessa ja mielikuvaharjoituksia tehdessä. Mm. Kannattaa miettiä, miten sä saavut sinne neukkariin, jos joudut ikinä vastaavaan tilanteeseen ja mitä siellä sitten tapahtuu? Just näin, että jos se on sellainen tilanne, joka on oikeasti potentiaalisesti niin kuin uran niin kuin kantaraketin selkään liimaamisen tasolla, niin, niin, tota, niin tee sellaisia niin kuin, mielikuvan että okei, mä tulen ovesta sisään, siellä on näitä tyyppejä, täällä siellä käydään jotain pitch läpi, bla bla bla. Niin kuin, että sä harjoittelet sitä tilannetta, tai ihan niin kuin, olisit keino minkä tahansa, mutta että keskity siihen, että sä yrität jollain tavalla löytää keino, että sä saat sen speelejakaan mukaan sinne mm. tilaisuuteen. Niin jos sä tiedät, että tämä on se mun uran ainoa chanssi hoitaa tämä, niin sinne ei vaan sit marssita, vaan tota se tehdään kaikki valmistautuminen etukäteen. Kyllä. Kiitoksia tästä. Ja tota, laittakaa palautetta, mitä diikka tämmöisestä jaksosta. Hashtag rahapodi, faksaatte tänne rahapodin omat tietoinen, rahapodiatnuude.fi. Titteri, mm. Insta. Mitä vaan. Mitä, vaan, Kaikki käy. mitä vaan, mitä, mitä vaan niin katsotaan tota, tästä tulee ja onko tämä nyt yksi kokeilu vai tuleeko tästä jotain pysyvämpää? <laughs> Joo, yes. No niin, ei muuta kuin ensi viikkoa. Moi moi. Moi moi. Tässä esitetty ei ole, eikä sitä tule käsittää kehotukseksi merkitä, ostaa tai myydä arvopapereita. Sijoittajan tulee sijoituspäätöksiä tehdessään perustaa päätöksensä omaan arvioonsa sekä ottaa huomioon omat tavoitteensa ja taloudellinen tilanteensa. Rahoitusvälineiden arvo voi nousta tai laskea. On olemassa riski, että et saa sijoittamia sivaroja takaisin.